Nyt ollaan Kalajoen kesäteatterilla. Ihan mahtava fiilis. Matka oli rankka, mutta kyllä se kannotti. Herranjestas. Ei tiedä edes, että mikä esitys. Väliäkö sillä? Varusteet täytyy olla kunnossa. Onko meidän varusteet kunnossa? On. Onhan tämä jännittävää. Tämä on. Jännittävää. Onpa hyvä, että sattuitte tämmöisen konkarin seuraan. Niin. No se oli kyllä todella onni. Onko teillä ei ollenkaan juosta sun perässä. Rukkaset löytyykö? Mikä löytyykö? Rukkaset. Saanko lainata sulta? Minä en ole ikään saanut rukkasia. No sen kyllä uskoo. Niin. Lui verevä nainen. Niin. Aska lainaa mulle rukkasia, jos tulee kylmä. Talvitakki ja kaulahuivi. Talvitakki ja kaulahuivi löytyy. Joo, hyvä. Kahvia. Täällä. Aska sä laitoit termari? Termari on. Täällä on. On jo niin. Siellä on meillä kahviakin. Saa sitä täältä kyllä ostaa näköjään. Niin saa jo. Lihapullat on loppu. Joko se alkaa? Aivan justiin.